Okei, se siitä netin tarinasta. Okei, tervetuloa kaikille välttäjällä jälleen kerran, ja tänään me kävin taas vähän raidaamassa GOG.comen alennuspyyntöjä. Kaksi Rayman peliä, mutta kumpikin niistä on todella surkeita PC-portteja. Ärsyttävää sinänsä. Ensimmäisessä pelissä puuttuu tiettyjä ääniefektejä, mitä on PlayStationissa. Ja kakkosessa taas, no, englanninkielinen ääninäyttely. Ja sitten ensimmäisessä pleikkarin versiossa on ääninäyttely, mikä on kyllä kohtalaisesti hyvä, vaikka siinä on jotain tiettyjä pieniä korneja kohteja. Niin minkä takia sitten ei tässä? Kuulostaa aika vähän juntilta. Mutta sitten siinä on toinen ongelma tässä. Mä en saanut mun Logitechin gamepadia toimimaan tän kanssa. Mikä kyllä vähän vituttaa. Mutta ei tarpeeksi vielä. Kohta vituttaa. Ehkä mun pitää sitten käyttää sitä erillistä toiminto-ohjelmaa tohon, että mä saan siihen ehkä toimia. Vähän riippuu toimiksi. Ne! Okei. No niin, ja sitten tässä videossa tulemme katsomaan, että miten hiton pitkälle pääsen pelkkien tietokonekontrollien kanssa, mitkä ovat kyllä pikkasen ärsyttäviä sinänsä. Joo, tuosta. Okei, siinä on. Okei, tuosta. Okei, noista käännetään kameraa. Okei, hyppäs tuosta ja. Okei. Musta on kohtalaisen järkevältä. Eestä se ilmeisesti pistää kameran tuonne. Mutta tässä on yksi juttu, mitä mä haluaisin tietää. Okei, kontrollista. Okei. Wow. Senkin sama kuin kuvatus. Ja se meni suurimmilta osin niin kuin muistin. Mulla on kohtalaisen hyvä nostalgiapärinä just nyt, kun mä muistan, miten mä pelasin kun pleikkarilla. Harin vaikka mä käytän näppistä. Tästä puuttuu se ääninen, että mikä pikkasen häiritsee. Okei. Aina vain tässä. Hop. Mikäs vittu? Jee, fuck off. Mitä oli se vittu pyllistä mulle jatkuvasti, satana? Tästäkin puuttuu niitä tiettyjä ääniä. Mä en tiedä, minkä takia nyt GOG.com ei ole pistänyt sitä kuntoon. Mutta mä oon ihan varma, koska mä oon pelannut ensimmäisestä Raymanistakin yhtä erillistä levyä, minkä mä kävin kerran lainaamassa kirjastosta, niin siinäkin oli kaikki tarpeelliset äänet ja muut. Ja vähän enemmän tasoja. Seriously, GOG. Fuck me. Oh, katos, siinä on se. Saatana. Ei, fuck off. Dude. Jep, keltaiset lummit.
kuten niin kuin muista. Vaikka näppis järkkä, mikä tässä nyt on, niin on ehkä vähän tällaista hieman sekavaa. Se kuitenkin toimii ihan kelvollisesti. Terppa. Oh, todella hyvää työtä. Kerron tenset teille todella hellästi. Hyvää työtä. Hellävaraista. Juu, ääninäyttelyn puuttuminen kyllä aiheuttaa tällaista pieniä aukinaisuuksia tarinassa, minä ei tykkää. Mikä varmaan jotkut katsojista kai on tottunut ääninäyttelyyn vähän enemmän. Taasko se on tässä? Kostat jotain saatana haamulta, vittu! Kato tänne paskiere. Okei. Hop. Ai ne on nää jätkät taas. Tässä olisi huomattavasti enemmän komiikka-arvoa, jos ääninäyttely toimisi. Mitä? Jaks mun... No. Syyllistetään muuta. Tässä on nyt muutama sellainen pieni kohta, missä on eri ääniefektejä, mutta silti ei paljoa! Sitten on mihinkäisiä hyvin Frapsin kanssa. Tasaisessa kolmessa kylmissä just. Jei, kyllä haluan tallentaa pelin, vaikka tää nyt trippaa mun silmä moni aivan saatavasti. Sä et tullut täällä aikaisemmin, joten painu helvettiin siitä! Saatan Jack Nichols hymyinen kärpänen. Onks tuolla Venalla mitään? Mä en nyt muista. Minkälaista muistikuvaa tästä? Ainakin tässä on vähän musiikkia.
Huomaatteko te, että mä oon iloinen? Ai niin, joo. Kiipeilykohdassa se ei tykkää kameraa siirtää jostain. Just sama ongelma oli pleikkari versiossa. Mietin, no, oliko se muuten... No joo, siitä ei pääsekään, kun siinä on opi. No. Niin. Nyt kääntää kameraa. Tää on sit klassista itsestään törmäilevä kamera juttu. Jossakin nyt vinkuu se häkki, mut kun mä en pysty käyttää sitä ohjainta, että mä näkisin kunnolla. Se on se kamera kohdistettua. Okei. Ai. Uimista ei suositella. Heti ensimmäisellä yrittämällä suoraan päin. Wow. Ja jää jumiin. Siihen yhteen kohtaan, mihin ei kannattaisi jäädä jumiin. Tirin, tirin. Pam. Tada. Dada, tada. Pam. Tada. Tada, tada. Tada. Hop. Klik. Hop. Tässä nyt siellä pitäis. Tippuu alas. Moi, mitä kuuluu? Jostain kohtaa tää piti sulkea, jos muista oikein. Mennettiin tänne, hypättiin tähän, ja... Tää on nää paljeet. Menikö tää varmasti oikein? Vai? Mä taisin skipata toiseen osaan. Oh, wow, wow, dude. Fuck off, man. Lihaa ei tarpeeksi. Joo, mä vahingossa skippasin toiseen osaan. No kaikkea ei voi muistaa. Tulee sit on varmaan joku... lähemmäs 2-3 vuotta, kun viimeksi pelasin Raymanin Rayman 2 läpi siinä pleikkarilla, niin hei. Kaikkea voi muistaa. Joo, mä tykkään pelata aina niitä pelejä, jotka on kohtalaisen hauskoja pelata uudestaan läpi. Hyppää sitten takas siihen saan. Jos kamera haluaisi tehdä yhteistyötä. Wow. Hop, hop. Missä se on? Kuulen sen jossa. Mä en tiedä missä se on. Mä en pysty näkemään, että mitkä ohjaukset. Mihin nää on eri napit
ja toiminnot on mapattu kerran kun tää on. Sen verran hanurisesti tehty. Ai jaa. Robotti merirosvo funkki. Ei! Wow! Ani juu. No, fuck you. Boks. Se oli pistetty kasaan laastarilla. Come on! You call yourself a pirate or? Whoa! Okay. Come on! Älä yritä osua ja osu muhun! Come on! Come on! Hei, mä teen sen helposti. Mä tuun lähelle. Kato. Surkea sihti. No, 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 fuck you. The porridge, you mad man. Not the porridge, you person. Okay. Jos mä oikein muistan. Täällä pitäisi olla jotain. Jos kamera ei tekisi yhteistyötä. Jep. Ja oikein. Ai. Tähän asti mä tykkään kohtalaisen hyvin tästä. Näitten kahden. Tietokoneen versioista, mutta näissä kuitenkin nää pienet on, mikä minua vähän häiritsee. No mitäs mä nyt tän kanssa teen sitten? Vien sen takas? Kysymysmerkki. Ei kun mä tulin just tuolla. Jotain mun tälle ruututyönnölle piti tehdä, mutta mä oon kohtalaisen varma, että mä oon pitänyt etsiä sitä täältä. Pystyinkö mä... Mulla on nyt niin imbesilli olo just nyt. No, kaikkia ei voi voittaa. Olisikaan Reiman kakkosta heti ensimmäisen kerran, kun et muista mitään hittoa oot tehnyt viime kerralla, kun pelasit tätä peliä. Oi! Oi, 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 oi. Mä unohdin, että tuo oli tuos. Ouch. Vieläkin? Seriously? Hei, herätys siinä. You call yourself a robot, heh! Ahaa, se aukesi, perkele. Oh.
ensimmäiseltä yritykseltä. Sulkeiden näppisohjauksen kanssa. Mitäs täällä on? Mitäs siellä on? No, kohtalaisen hottis haltialikka. Come on! Näin sitten niin pahan näköinen. Pädättä. Jos muistan oikein, jep! Lentopommeja. Aha. Riippuu vähän siitä, jos mä saan sitä Rayman 1 tallennettua DOSBoxin kanssa. Niin, mä saatan ehkä tehdä siitä sarjaa. Vähän riippuu siitä, että jos ei bukaa liian pahasti. Ja tästä kanssa. Tämä nyt toimii kohtalaisen hyvin, mutta se DOSBoxi Rayman 1. Sitten mä yritän vaan pelata kakkosen ja sitten kolmosen läpi. Mä oon saanut sitä vähän uikaa. Se toimisi. Daniel. Che si dice? Oh, io non sapevo. Fondi che si rubano un nei. Ei, vanhat kunnon loskulevat. Okay. Nyt mä taisin keksiä, että minkä takia tää on vähän tuntuu hieman aukiselta tämä. Mistä tuntuu, kun mä oon aivan varma, että Rayman 2 oli kerran portattu Nintendo 64:lle. Niin saattaa olla, että tää on sit kopioversio siitä, mikä kyllä sitten selittäisi sen, että puuttuu vähän. Puuttuu ensinnäkin ääninäyttäri ja sitten tää... Mä katsoin vähän tota... pelin tiedoston kokoa, niin se oli vähän pieni. Olekseen mikään. Siinä olisi minkäänlaista ääninäyttöä. Siinä varmaan joku 3/4 siitä pleikkarilevyn koosta, mikä olisi jotain 700 hilut. Megabit. Tuo on kohtalaisen äänikäs. Yeah.
Wow. Okei, mennään tää taso loppuun. Tää on mitä pitkällä nyt pääsen ennen kuin multa repeää hermot. Hetkinen. Au, tämä paikka. Yleensä menen sitä täydelliseen 100% läpipeluseen yleensä kaikissa peleissä, mitä mä pelaan. Valitettavasti mä en tainnut taas saada tässä sitä 100%. Jos mä oikein muistan, niin pitäisi tässä olla vähintään jotain 30 tai päällä noita keltaisia lummeja, mutta kun ei ole näkyjen. Ja sitten mä tiputaan koko matkaa alas melkein. No. Mä oon kattonut, että menkee puoli tuntia. Mä päätän tehdä niin, että mä lopetan nähän. Tässä on ollut Valtanite pelaamassa vähän chillatakseen Rayman 2. On aika hyvä peli. Jokee.comissa just nyt. Rehän riippuu siitä, että onko heillä enää sitä alennusmyyntijuttua menossa. Joten ehkä alkaa katsomassa jokee.comista. Sitten ostakaa, jos haluatte. Ja sitten tietysti, kuten yleensä, jätäkää kommenttia, tykätkää. Jos ette ole subanneet, suotkaa kanava, jos teillä on mitään muutakaan tekemistä. On ollut Valtanite ja kiitos ja no niin.